kaikkiaan lähti siitä, kun pieni 12-vuotias noin pikkupoika Tampereella kysyy äidiltään, että paljonkohan semmoset järkkärikamerat maksaisi, että jos vaikka ihan niin kuin joku filmikamera jostain kirppikseltä, että yllättäen sainkin rippilahjana semmoisen ihan perus digipokkari, jolla tuli sitten aloiteltua kuvailua, ja sitten sitä meni se muutama vuosi ja sitten sainkin ihan oikein järkkärin, taisi olla synttärilahjaksi tai jotain, ja lumipalloefektinä nyt ollaan tässä tilanteessa, että hyvästä harrastuksesta tuli vielä parempi ammatti. Valokuvaamisessa kiehtoo eniten se, että sä saat jostain aivan millisekunnin asiasta venytettyä semmoisen ikuisuuden kestävän tallennuksen, että sä voit tavallaan luoda jotain uutta jostain pienestä siemenestä, joka on se pieni, hieno, maaginen hetki, jonka sä sitten ikuistat tyylikkäästi, niin se on jotenkin tosi mystistä, mutta samalla tavalla tosi konkreettista ja hauskaa. Ehdottomasti hienoin kuvauskeikka. Kyllä se on pakko sanoa, että semmoinen mieleen painuvin ja tavallaan ehkä legendaarisin oli justiinsa se Cheekin Olympiastadion keissi. Mä muistan vielä sen, kun sitä, se oli syksyllä tosiaan, ja Jare tuli mulle Blockfestillä sanoa, että mä haluan, että sä tuut kuvaan sen. Niin oli se silleen aika silleen, että wow. Ne stadion kuvat varmasti on toiminut ihan hyvänä referenssinä, että niillä on niin laaja levitys ollut niillä kuvilla, ja itsekin olen jakanut niitä ja tykkään, että ihmiset niitä voi katsoa, niin ei se niin kuin varmastikaan ole jäänyt noteeraamatta, että ne on mun kuvia. Se on ollut alusta asti mulle tosi tärkeää silleen, että näkyy se oma tyyli valokuvissa, koska se on sitten just se tietty pointti, joka erottaa sut niistä muista kuvaajista. Ei se riitä, että sä voit sanoa, että sä oot ollut siellä ja siellä, sä teet sen kanssa töitä ja sen kanssa töitä, vaan sulla täytyy olla jotain konkreettista, että sä pystyt todistamaan sen. Niin mä oon koittanut, että mä pidän sen mun oman NS-fiilislähtöisen kuvaustyylin koko ajan. Että mulle valokuvauksessa tärkeintä on ollut koko ajan se, että se tunnelma välittyy. Että kun sä katot sitä kuvaa, niin sulle tulee lähes semmonen fiilis, että vau, nyt mä oon tuolla. Se on se, mihin mä pyrin. Mua ei kiinnosta niinkään semmonen joku tekninen viilaaminen, että voi vitsi, nyt toi on vähän epätarkka toi kohta, vaan mun mielestä se on niinku osa elämää, että jos joku on vähän suttusta, niin vittu niin on. Sellaista se on, kun sä kattelet tuolla vaikka metroikkunasta ulos, niin et sä käsit kaikkea, niin kaikki ei ole sitä HD-kristallin kirkasta, vaan siellä on pieniä virheitä siellä ja täällä. Ja mun mielestä se tuo just sitä omalla tavallaan sitä hauskaa niin kuin tuota fiilispohjaa siihen. Mun oma kalustoarsenaali koostuu ihan, mä koitan pitää sen mahdollisimman yksinkertaisena sen mun setin. Niin mulla on ihan yksi pieni kameralaukku, jossa on yksi runko ja sitten kolme objektiivia. Se mun mielestä luo siihen semmoista kivaa jännitettä, että sun täytyy tehdä enemmän työtä sen kuvan eteen. Että jos sä haluut, että mä haluan tuolta tosta kuvan, niin sun täytyy kävellä sinne, etkä vaan ota sieltä taskusta sen helvetinmoisen putkeen ja sitten alat siitä paikaltaan. Koska sitten se laiskistaa sut ja sitten se ei ole koskaan hyvä, että jos sä oot laiska. Aina pitää tehdä työtä sen kuvan eteen. Jos sulla on joku visio, niin sit sä työstät sitä sun visioa, kunnes se onnistuu. Ehkä se tärkein neuvo, että kannattaa vaan tehdä. Koska jos et sä tee, niin et sä kyllä opikkaa, että miten ne kannattaisi oikeasti tehdä. Ja vähän niin kuin mäkin, että kokeilemisen kautta eikä kannata pelätä virheitä, koska niitä tulee silti. Ihan vaan rohkeasti lähtee tekemään ja luottaa siihen omaan tekemiseen, että mun mielestä ei tarvitse käydä kouluja. Mähän on siitä ihan elävä esimerkki itsekin, että luova työ on ennen kaikkea luovaa työtä ja pahimmassa tapauksessaan se voi sitten tappaa sen luovuuden tai alkaa ohjaa sitä sun omaa luovuutta jonkun muun luovuudeksi, jos sulle joku liian ahnaasti alkaa sitä tuputtaa, että kannattaa tehdä näin ja et sä voit tota kuvata, koska se ei ole hyvän näköistä ja niin ei ole ikinä tehty. Mutta tässä nyt on monta eri koulukuntaa ja mulle on oikeastaan aivan se ja sama, onko ihminen käynyt kouluja vai ei.